Moi, tervetuloa pitkästä aikaa videolle. Ja tää on lahjojen esittelyvideo, koska mulla oli viime viikolla synttärit. Ja joo, mennään lahjojen pariin. Mä sain 5 kasvomaskeja, mutta mä käytin jo yhden. Siis mä rakastan käyttää kasvomaskeja, niin mä sain näitä tosi paljon. Joo. Mä näytän nyt eka tällaiset skincare tai tämmöiset jutut. Sitten W7 Gloss Away Lip Balm. Tää on vanilla tuoksunen. Tämmönen. Sitten tämmönen Body Mist. Tää tuoksuu ihan mansikkamehulle. Tää on oikeesti, mä tykkään tästä. Sitten mä sain tämmösen ihanan rosettipannan. Mä käytän tätä aina kun mä käytän jonkun kasvomaskin. Sitten sain tämmösen Gliss, tämmösen hiusaineen tai hoitoaineen, hiushoitoaineen. Violetti kynsilakka. Baby Got Blush Essencen koskipuna. Tämmönen rusettipompula. Espressonin normaaliin lahjakortin. Mulla on siis toinenkin normaali lahjakortti, mutta se on mun kukkarossa. Joo. Sitten mä sain 70 myös sitten rahaa. Tämmönen ihana Marmalade Squishmallows. Mä rakastan tätä. Sitten tämmönen kukka. Tämmönen tosi hieno kukka. Sitten mä sain äitiltä myös semmosen Noa-merkkisen peilin. Ja joo, se on tosi ihana. Siihen tulee sellaiset valot ja kaikki. Niin joo, mä tykkään siitä. Joo, ja sit mä sain vielä mun lempibändin Kuumaan 2 tarraa ja 1 kortti, missä on niitten kuva ja sit niitten kaikkien nimmarit. Niin joo. Sitten sellaisen Marimekon semmosen, se ei oo niinku kassi, mutta se on semmonen vähän niinku lahjakassi, mutta semmonen ja juu. Sellaiset. Ja sitten mä sain vielä muutakin, tosi paljon muuta, mutta mä en näytä nyt kaikkea. Mä sain myös tosi paljon karkkia. Niin joo, mä en näytä nyt kaikkea, koska joo, niitä on tosi paljon. Mut kiitos kaikista lahjoista, mä rakastan kaikkia. Ja kiitos kun katsoit tän videon. Nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa!